Me suomalaiset ollaan saatu jo yli 30 vuoden ajan nauttia teidän tulisijoista niin ulkoisesti kuin myöskin lämmönlähteenä. Mitkä on asiat, jotka on vaikuttanut siihen, että edelleen halutaan teidän tulisijoja? No, Nunna-uunihan on tosiaan jo yli 30 vuoden ajan omalla nimellään, omalla toiminnallaan jatkanut niitä vuolukivitulisijojen vahvoja valmistusperinteitä perustuen kahteen tärkeään asiaan ja niiden yhdistelmään. Ensinnäkin erityislaatuiseen mammuttivuolukivilajiin ja toisaalta sitten Nunna-uunin kehittämään kultaisen tulen puhtaaseen palomenetelmään. Kultainen tuli polttaa puut puhtaasti ja tehokkaasti korkeassa lämpötilassa. Tämän tehokkaamman palamisen lämpöenergia saadaan parhaiten johdettua ja varattua tulipesän kestävään mammuttivuolukiveen, joka varastoi palamisesta syntyvän lämpöenergian nopeasti. Varaava Nunna-uuni vuolukivitulisija säteilee 2 tunnin kertalämmityksellä tasaista ja pehmeää lämpöä jopa 2 vuorokautta. Mitenköhän sitten minä löytäisin sen oman unelmien takaan sinne kotiini? No, tulisijalla on tietysti 2 tärkeää ulottuvuutta. On toisaalta se lämpötarkoitus, tarkoituksenmukainen lämpöhyöty ja sitten millä tavalla se sovitetaan sinun mieleeseesi sisustusympäristöön. Ja meillä on netissä sujuvat työkalut, millä voit sovittaa tulisijaa mieleiseen sisustusympäristöön ja rakentaa sitten ihan oman tyylisi mukaan varioidun mieleisesi tulisijan. Varaavat injektoritakat ovat kompakteja ja kevyitä. Ne voidaan asentaa myös toiseen asuinkerrokseen. Asuntomessuilla on ensiesittelyssä varaava injektoritakka Paspis, jonka siromuotokieli tuo kotiin uudenlaista ilmettä. Genius Aqua Plus-takkaa voidaan käyttää osana talon hybridilämmitysjärjestelmää. Sinä saat yhdellä lämmityskerralla niin sanotusti tuplahyödyn. Kerro tästä järjestelmästä vähän lisää. Me on valittu tähän noppakotiin tämmöinen Nunna-uunin Genius Aqua Plus, joka sitten myös siirtää osan lämmöstä lämminvesivarajaan. Me saadaan siellä käyttövettä ja lattialämmitykseen myös sieltä lämpöä. Eli se on monipuolinen tuote, että luovuttaa itse tuote huoneeseen lämpöä, mutta se on myös sitten vesivarajaan, että erittäin tyytyväinen on tähän valintaan. Ja tuo myöskin sitä ihanaa tunnelmaa. On, kun pääsee näkemään, kun tuli loimuttaa ja voi makkarakin paistaa siellä. Sekin vielä. Tulisijan ytimessä oleva lämmönsiirin voidaan asentaa myös jo käytössä oleviin tulisijoihin. Koska vesitilavuus on pieni, tulisijaa voi käyttää turvallisesti myös sähkökatkusten aikana. Kiertoilmatoiminen sisustustakka Deco Camina on hyvä vaihtoehto, jos tyylikäs tunnelma on tärkeämpää kuin lämmitysominaisuudet. Suuri kulmaluukku tuo tulen näyttävästi esille.